Moro bro, mä oon Aleksi ja tässä olisi tää mun Blizzard Maake Sorsa buildi Diablo 4. Eli idea on se, että spämmätään ruutu täyteen Blizzardia ja odotellaan kun vihulaiset kuolee. Ne frosaa aika nätisti ja Blizzardin yhdistettävä Ice Spikes on se mikä hoitelee homman kotiin. Blizzardin itsessään on kallis ja tehoton loitsu, mutta tää Ice Spikes antaa siihen ihan törkeen kovan tehon ja sen lisäksi, että Ice Spikes hyötyy kaikesta cold damageista ja damage bonuksista, niin ne pystyy myös critical hittaamaan, eli ne hyötyy criticaleista myöskin. Ja sitten nyt kun on tässä uusimpien päivitysten myötä tää Temerity ominaisuus, niin tässä on näitä Ice Spike damagea nostettua ihan hullusti tuolla Forkessa. Jotenka Ice Spike on todella tehokas. Ja siinä ei tarvitse muuta tosiaan, kun spämmätä ruutu täyteen, odotellaan, että porukka jäätyy ja poksahtelee siellä yksikseen kuoliaaksi. No, vaikeaksi sen tekee se, että Blizzard kustantaa paljon ja pitäisi resource regenerointia olla paljon. Tää hoitaa tää sormus tai tää aspekti sen aika hyvin. Se hiilaa aina 5 manapistettä per jäätynyt tai chilled enemy. Ja käytännössä kun sitä Blizzardia spämmää ruudun täyteen, niin niitä tulee huolella, että koko ajan on elämät täysissä. Bosseen kanssa se on tietenkin vähän heikompi. Ja silloin se cooldownista tuleva manaregenerointi on se juttu. Ja yleensä bossfightteihin, varsinkin jos on vaikea bossi tiedossa, niin kannattaa vaihtaa mä ainakin vaihdan ton sormuksen vähän toiseen sen ajaksi sitten. Mutta perus Nightmare Dungeonien loppupossit ei aiheuta ongelmaa, että ne menee kyllä ihan tälläkin yleensä. Sitten sen lisäksi Temerity hameet tai housut on aika hyvä olla. Tämä tekee sen, että kun lifeit on 100% hiilattu, niin kaikki ylimenevä osuus on käytännössä barrieria, ja kun jostain saa vähän life on hittiä tai muuta hiilausta per damage aiheutettu, niin käytännössä kun koko ajan vahingoitat vihollisia, niin koko ajan barrieri siellä kasvaa. Ja tää on hardcore-ominaisuudella aika kiva olla, niin ei pääse kuolemaan. Ja sille hätävarana on sitten tää taikakupla, mikä aktivoituu, jos heltit pääsee droppaamaan tonne alle helttitason. No se voi pelastaa hengen, mutta se ennen kaikkea kertoo, että nyt on hyvä hetki käyttää F1, josta tulee Scroll of Escape. Yes. Eli Ice Spikeit yhdistettynä jatkuvaan barrier-generointiin ja takapiruna tuonoin. No se, että se koko ajan spämmäät, niin se vaatii tietenkin myöskin sen, että se porukka jäätyy, ja tää on aika ihana aspekti. 50% mahdollisuus lakihiteillä, että se frozen tila tai chilled tila tai mikä tahansa slow tila, mikä nyt sulla onkaan, niin se siirtyy toiselle viholaiselle ja se käytännössä tekee sen, että porukka jäätyy sitten siinä aika lailla ruudulla. Me katsotaan tuosta skillejä. Niin skilleissä nämä enchantmentit on se A ja O Sorsalla pelattuna. No Frozen Orb ja Firebolt. Frozen Orbia käytännössä 40% Blizzardeista mitä spämmää, niin 40% niistä, eli voisi sanoa, että lähes joka toinen Blizzard, niin sieltä lähtee Frozen Orb perään ja tekee sitten huomattavat lisädamaket ja huomattavat lisächillaukset päälle Ice Spikeen lisäksi. Ja sitten nämä, siinä missä Blizzard itsessään ei laita porukkaa palamaan, niin Frozen Orb laittaa porukan palamaan, kun on tää Firebolt Enchantment. Ja yhtä lailla jos teleporttaa, niin yhtä lailla tää Firebolt Enchantment aktivoituu. Mikä tarkoittaa sitä, että porukka on sekä jäässä että myöskin palaa.
Ja tämän palaamisen hyöty on sitten se, että täältä skill treestä saadaan ihanat lisäboostit critical strikeille näille palaville mömmöille. Elikkä siinä missä Ice Spikeit iskee kritikalia, niin ne Ice Spikeit iskee todella useasti kritikalia, kun porukka on tulessa ton enchantmentin ansiosta. No, muuten täällä on sitten perus defensive skillit käytännössä, mihin on panostettu, että Frost Novaa niin paljon kuin mahdollista ja teleporttia hieman. Ja Flame Shield on hätävara kanssa, että jos itse joutuu Frozen tilaan tai vastaavaa, niin siitä pääsee haneen. Ja Ice Armor on ihan mukava barrier boosti, varsinkin alkuun, kun vielä ei ole sitä barrieria kerennyt kertymään. Niin se on ihan kiva ja boss fighteissa myöskin aika mahtava, kun se auttaa mana regenerointiakin. Ja muutenhan se on sitten aika lailla siinä. Jäätä tehostettu minkä vaan. Ja key-passiveista on sitten tää shatter, eli kun porukka jäätyy ja kuolee, niin ne poksahtelee ja aiheuttaa damagea viereisille kavereille. Eli tää on kyllä niinku ultimaalinen mob control buildi, niin sanottusti. Lähdetään katsomaan, miltä se sitten käytännössä näyttää. Tätä on tosta kevyt 96 levun monsterit, Nightmare Dungeon. Mä oon vasta 89, mutta tää ei oo kuin 7 levua ylöspäin, niin tän pitäisi olla aika easy peasy runi. Heitetään sieltä jotain pulloa perään. Critical Strike tai Attack Speed. Attack Speedia tällä kertaa. Säästetään Critical Strikea merkittävämpiin. Tän suurin heikkous on ehkä hitaus. Ainakin toistaiseksi sitten mulla se vielä, että ei ole noin cooldownit kovin korkealla. Cooldownit on aika hitaasti viilentyvät. Aikaa menee. Näkyy sinne vaan Blizzardia peliä ja sit odotellaan, niin kaverit poksattelee kuolleen. Barrieria tulee nätisti, kun vihollisia piisaa. Paljon, jos sattuu tulee kerralla eliteen, niin toi on ihan hyvä heittää toi Frost Nova ja tää buildi oikeastaan tän vois rakentaa enemmänkin ton Frost Novan varaan ja mitä vaikeammaksi menee, niin sinne suuntaan tätä on kyllä kehitettävä. Toistaiseksi tää riittää tää pelkkä Blizzardien spämmäily aika. Eventti. Nää missä spämmää mobia eventit, nää on tälle kaikista helpoin mielessä oikeastaan. Kattoo vaan, että joka puolella boksuu. Se on siinä. Nää on tällaisia ilmaisia EXP-keräysjuttuja. Ja näköjään tässä Nightmare Dungeonissa meillä on
haittana tuo Volcanic Eruption, eli sieltä tulee laavaa niskaa aina silloin tällä, mutta ja tuokaa tällaisissa eventeissä näytä tuntuvan niissä, että tuota barrieria. Tähdityskin huomaa, että ne jää paukkeen keskeltä. Melkein on silleen, että ei tarvitse väistää, koska nää monstereiden tappaminen hiilaa barrieria. Ja nyt on se heikoin tilanne aina per run, että kun on barrieri poissa. Jossain pitäisi olla yksi Aldurkin sanottu. Ja se on Suomen Paracornilla portin laitto, niin otan tosta tuollaista surkeeta. Sen pitää laittaa ajan kanssa, ei viitti tässä kesken dungeonia sitä ruveta laittamaan. Niin kuin näkyy, niin resursseja piisaa, vaikka Blizzard on kallis, että mana puolesta. Eli periaatteessa pitäisi kyetä 2 tai 3 Blizzardia kastaamaan. Mutta se, että nämä monsterit jäätyy niin tehokkaasti sen yhden aspektin ja noiden skillejä ansiosta, niin se on se, mikä sitten tekee ton manapuolen paljon tyhjäksi päässä. Joko saadaan bossi vai tuleeko väli? Bossihan se tulee. Nyt ei vaihdettu sitä sormusta, eli tässä on nyt tää huonompi mana regenerointi. Mutta niin kuin näkyy, sitä välttämättä se vaan on niin loistavaa, se teki siellä vähän vihollisia. Niiltä ois saanut energiaa, mutta väliäkö hällähää meni jo kuoli jo. Vaikka nää on tosiaan jo yli 90 levun Nightmare-runeja, niin ei noissa kauan noissa bossfighteissa nokka tuhisen noin. Damage multiplierit on niin kovia, mitä näiden uusien päivitysten myötä on, että ne menee aika nopeaa. Paragon boardi, se jää vielä näyttämättä, sen mä voin tossa pikaseen esitellä, mitä siellä on. Se on tällä hetkellä 1, 2, 3, 4, 5 boardia. Alkuboardissa elementalisti, sen takia, että tosta saadaan näppäristi tuo 40/40 intelligenssiin, jonka avulla saadaan sitten Fire Cold Lightning Damageen 5% plus 1 stacki damage multiplieri. Fireähän tekee se Flame Arrow, mikä tekee sitten sen jääpalleron ton Frozen Orbin
joka muuten räjähtää 2 lisäkertaa tämän aspektin ansiosta, niin se tekee, se aiheuttaa teleportin kanssa sitä palamista, kun on se enchantmentti ja sitten sen lisäksi sitten tietenkin Goldia tekee toi Blizzardia ja siinä olevat Ice Spikeit ja sitten Lightning Damage tekee teleportti. Eli kaikki 3 on kyllä käytössä. Sitten tuolta napataan 15% damage reduction, kun on barrieri. No se antaa vähän lisää resistansseja tuolta ja lisää non-physical damagea. Tasaa noistakin. Damage to chilled enemies, damage to vulnerables ja frozen. Täällä on control, tää on ihan mahtava, eli damage to crowd controlled enemies. Täällä on distraction. Burning instinct Glyphissä. Tätä ei olla hakemassa legendaria. Se on ihan siellä vaan. Tän Glyph-soketin takia. Vähän critical strikeihin ihan kiva lisä ja sit vielä tää kaikkein lemppari mulla, eli kun on Ice Spike Damage boosti tosta noin ja vähän vulnerable tyyppeihin lisädamaa. Tolle ei tee mitään, mutta tällä tekee. Se oli siinä.